päivää. Tervetuloa tänne Ysärikesään jälleen kerran. Nyt kuten huomaatte, niin tässä on reissu käynnissä ja kohteena on tältä Suolijärveltä eräs uusi kalapaikka. Mennään vähän koittaa pojan kanssa, tulisiko kalaa. Ja ajattelin, että mikä sen suomalaisempaa ja kesäsempää kuin arvostella niin Ysärikesä-filmi kalareissussa. Ja kuten voitte ehkä arvata paidasta, nyt on avaruuskifiä luvassa, joten hei, stay tuned! No niin, pääsimme perille tänne kalapaikalle. Ja jos ette vielä tunnista, missä me ollaan, niin varmaan tunnistatte, kun mä napsautan sormia. Kyllä, se on pidä vittu se turpaskin tänne ketään tapetta. Kato mummo, kato mummo! Täällä me siis ollaan Pelon metsätalolla, eli Jansson Vuorisen kartanolla. Kyllä kannattaa tsekata Pelon metsät, niin on meinaa kovaa matskua. Oliko vuodelta 96-97? Aika samoilta ajoilta kuin tämänkertainen elokuma. Spake Fury, niin kuin Ville sen aina sanoo. Kyseessä on Eli Nechakovin ohjaama ja tietysti Michael Pareen tähdittämä avaruusjännäri. Ja tätä mä odotin tosi paljon, koska mä oon suuri skifi-elokuvien ja avaruuselokuvien ystävä. Mä kerron teille vähän lisää. No niin, nyt on paljon parempi asento. Elikkä Spake Fury, Eli Nechakovin ohjaama vuodelta 1999. Toki kansissa lukee 98. Uskotaan IMDb:tä tällä kertaa. Joo, kova leffa. Eli Nechakov on ohjannut myös pari muuta elokuvaa nimeltä Cybermaster ja The Mutagen, jotka niinku kuulosti tosi hyviltä. Kyllä, että kiinnostaisi kyllä nähdä. Ja mun mielestä Ville puhui Cybermasterista ainakin, että sillä olisi se. Katselen kyllä mielelläni. Muuten tämä ohjaaja on niinku lähinnä apulaisohjaaja. Se on tosi paljon tehnyt apulaisohjauksia niinku televisiosarjoissa ja muissa. Että ei tämä nyt ihan eilisen teidän poika ole, mutta tämä ilmeisesti jäi sen viimeiseksi ihan kokonaan ohjaukseksi. Että ilmeisesti hän oppi tästä jotain. Pääosissa Michael Pare. Kova jätkä. Ehdottoman kova jätkä. Philadelphia Experiment. On mun yksi semmosia skifi-lemppareita. Aina on sillä, että ei muista, että oliko se nyt niin hyvä leffa. Sit kattoo, joo, sit taas vähän ajan päästä ei muista, oliko se nyt niin hyvä. Mutta se on tosi kiinnostava konsepti. Philadelphia Experiment tehtiin vuonna 84. Ja sitten tehtiin vuonna 2012 uusinta versio. Ja Michael Pare oli myös siinä näyttelemässä. Ja Spake Furya ei pidä sekoittaa Spake Rake, mikä myös on Michael Pare on tehnyt elokuvan, siis Space Rage. Eikä älkää sekoittako näitä. En ole nähnyt kyseistä elokuvaa, en tiedä onko Ville nähnyt sitä. Kolmas mainittava henkilö tästä elokuvasta on Tony Curtis Blondell, joka näyttelee tässä elokuvassa Mad Maxia, eli originellisesti nimettyä Golf Prota, joka matkustaa avaruusasemalle. Hän on tehnyt paljon TV-sarjoja, kuulemma NCIS Los Angelesissa on näytellyt pitkään. Ja Spake Fury alkaa kohtauksella, jossa sukkula on telakoitumassa tai lähestymässä avaruusasemaa. On semmoinen venäläisten avaruusasemaa nimeltään Tesla. Sukkulassa on kaksi ihmistä. Siinä on tämmöinen Konrad, eli Michael Pare. Ja sitten on tämä golf-ammattilainen, vähän semmoinen rennoman oloinen mustamies, jonka nimi on siis Mad Max tässä elokuvassa. Ja ne lähestyy asemaa. Ja sitten asemalta otetaan niihin yhteyttä tietysti, että tervetuloa, hyvä, ja nyt telakoituminen rauhassa. Siellä asemalla on kaksi kosmonauttia, sen mies ja nainen. Se nainen saa yrittää nyt tätä telakoitumista niin kuin hoitaa sieltä aseman päästä. Ja siinä on jotain hankaluuksia, niillä on ollut kameroiden kanssa ja muuta. Tätä telakoitumista näytetään sitten niin kuin näiltä monitoreilta. Niin tätä käyttäytyy aivan holtittomasti, ne kiihdyttää ihan hirveätä vauhtia. Ja kun tietää, että kuinka avaruusasemat kiertää maapalloa niin kuin jollain jotain 25 000 kilometriä tunnissa nopeudella, niin semmoisessa vauhdissa ei kannata niin kuin kauheasti ruveta kiihdyttelemään ja muuta niin kuin tämmöistä sukkulaa. Se on oikeasti, nämä telakoitumiset on hyvin hienovaraisia ja ne kestää tunteja.
mutta toki se ei olisi Spakefurussa kauhean kiinnostavaa, jos se kestäisi monta tuntia. Okei, no ne törmää siihen asemaan sitten ja se menee jotenkin rikki, mutta onneksi ne kuitenkin pystyy telakoitumaan sitten. No sitten tulee tämmönen aika hektinen tilanne siellä lennonjohdossa maan päällä. Siellä selvitellään, että onko asema vielä kunnossa, mitä on tapahtunut. Samoin nämä astronautit ja kosmonautit, ketä nämä nyt onkaan, niin rupeaa tutkimaan tilannetta siellä avaruusasemalla, että missä on ongelmia. Ja tämä Conrad, tämä Michael Pare on kauhean huolissaan, että kun hän ei pääse tekemään tutkimustyötään, että mikä täällä nyt on vikana. Onneksi ne, sitten tämä kosmonautti tarjoaa votua, niin ne vähän voi siinä ottaa sitten votua. Sitten näytetään, siirrytään maan päälle, esitellään joku poliisi murhapaikalla Moskovassa. Ja siellä on joku nainen murhattu ja sellainen kiukkunen viinaa vetävä, sillä on myös sellainen pieni tasku, että se vetää votua siellä töissä. Ja se selvittelee sen naisen murhaa jotenkin ruokien poliiseiden kanssa siinä. Sitten ne löytää sieltä jotain vihjeitä. No, sitten me siirrytään taas uuteen paikkaan. Tässä niin kuin esitellään kauheasti hahmoja, joita tässä leffassa on muuten aivan liikaa, ja tämmöisiä sivujuonia. Mä oon oikein tämmönen venäläinen eversti, joka taistelee jotain separatisteja vastaan Moskovassa. Eli tässä nyt taas niin kuin mennään ihan aiheesta toiseen. Pitäisikö katsoja nyt kiinnostua, että mikä on Moskovan tilanne? Onko siellä siis sotatila vai mistä on kyse? Siellä on jotain niin kuin aseellisia taisteluita separatisteja vastaan. No, nämä tietysti sitten nämä armeijatyypit voittaa ne ja löytää niiltä jonkun tietokoneita kovalevyn, jota ne rupeaa sitten tutkimaan. Sitten saavutaan taas takaisin sinne lennonjohtoon ja pian ne alkaa ilmestyä sinne sitten tämä eversti ja sitten tämä poliisi, koska on löytynyt vihjeitä, että joku näistä avaruusasemalla olevasta neljästä tyypistä on terroristi, joka aikoo singota sen avaruusaseman maan ilmakehään ja syöksyä johonkin kaupunkiin ja niin kuin tappaa satoja tuhansia ihmisiä. Tässä vaiheessa katsojalla ei tietenkään ole mitään aavistusta, kuka se voisi olla. No, sitten meillä näytetään, mitä siellä asemalla tapahtuu. Niin siellä tämä Conrad ja Mad Max nahistelee koko ajan, ne meinaa ruveta tappeleekin parissa kohtaa. Sitten tämä kosmonautti antaa votua vaan. Ja sillä, niillä kahdella kosmonautilla, siellä alun perin niillä on suhde siinä, sitten näytetään. Mitä? Sorsia. Joo, sorsia. Joo. Ja joutsenia oli tossa. Ei ole enää. Kaloja on tullut vasta yksi. Ei. Jossain kohtaa sitten tämä Conrad ja sitten se vanhempi kosmonauttimies lähtee avaruuskävelylle korjaamaan sitä asemaa. Ja tässä vaiheessa sitten katsojalle alkaa käydä selväksi, että Conrad on siis tämän tarinan pahis. Eli Michael Pare onkin tämän leffan pahis. Sori kun mä taas spoilaan, mutta hei, that's what I'm here for. Ne menee sinne avaruuskävelylle. Sitten erinäisten tapahtumien kautta niin tämä vanha kosmonautti ei selviä sieltä takaisin. Vaan niin kuin Michael Pare tai Conrad tappaa sen siinä. Nämä muut kosmonautit ei kuitenkaan tiedä sitä, että mitä siellä ulkona tapahtuu, ne voi vaan epäillä. Mutta tämä alkaa käyttäytyä niin kuin enemmän ja enemmän sekavasti koko ajan tämä Conrad. Tässä on vaikea päätellä, että onko tämän niin kuin oikeasti tämä Conradin, onko se niin kuin Michael Pareen hyvää näyttelyä tämä sekoilu, vai alkoiko se oikeasti niin kuin pimahtaa siellä kuvauspaikalla, koska tämä on niin hyvin erikoista. I was never allowed that. My mother was a very religious woman. We argued often. She explained the way of evolution as God's way of putting the earth on autopilot because he had so many other worlds to create. Your mother sounds like a wise woman. Todella erikoista toimintaa. Se niin kuin välillä se kisuttelee sitä toista kosmonauttia ja välillä sit se tappelee sen jonkun limujätin sponssaaman golf-ammattilaisen kanssa, joka muuten golfaa myös siellä asemalla. Niin siis siellä asemallahan on painovoima. Tätä, niin kuin, se on semmoinen pyörivä asema. Ihan niin kuin Jack ja punainen kosmoselokuvassa. Paska perse! Jack! Nimi
ja savut kovat. Kommunist kovat jäävät. Stridis na tretni budu kaat rysnis na mutova. Stridis na etnie mutsa. Putin harasho, Gorbachev lucha. In kongrade i kosmos. Etania lucha. Iti nahoi teda ryska kosmosa. Jack ja punainen kosmos taisi muuten tulla aika samaan aikaan. Ja aika samanlainen designi, että ei ne efektit siis meillä paljon hävinnyt siitä. Ja sanotaan, että Jack ja punainen kosmos elokuvan loppuratkaisu on paljon hienompi kuin tässä. Avaruusasemalla syntyy kunnon tappelu. Tämä Conrad ja Mad Max ottaa kunnolla kähyä ja todella huonosti koreografioitua tappelua. Ja sitten tämä Mad Max loukkaantuu siinä ja pökertyy. Tässä on myös paljon semmoisia rasistisia niin kuin vihjailuita, jotka sinällään niin kuin tuo vain syvyyttä tämmöisiin tekeleisiin. Varsinkin tämä Conrad, se puhuttelee tätä Mad Maxia niin kuin aika lailla niin kuin arveluttavalla tavalla. It's outrageous we have to listen to your jungle music. Back off. This homeboy fights back. Up here in orbit. You must learn coexistence. Oho, mennäs tulla kala. Hyvä, pistä takaisin. Vielä on vähän matoa jäljellä. No, eli Mad Max on pökertyneenä sängyssä ja sitten tämä kosmonautti nainen ja Conrad on siellä ja Conrad sekoilee. Tämä nainen tajuaa, että se on se pahis ja lähtee karkuun. Siellä on tämmöinen kissa-hiirileikki. Tämä nainen pakenee jokin ilmalukkoon ja rupeaa pukeen pukua päälleen. Mutta kuinka käykin, että vaikka se lukitsee tämän ilmalukon oven, niin totta kai ilmalukkoon pääsee myös semmoisen ritiläventtiilin kautta sieltä seinän läpi aika lailla helposti. Että siitä vaan. Tämä nainen pakenee sinne sukkulaan, ottaa rahaa Mad Maxin mukanaan ja yrittää päästä pakoon sitten sillä sukkulalla sieltä avaruusasemalta. Jaha, joutsenet. Joutsenet tuli moikkaan kanssa. Siinä samassa sitten tämän avaruusaseman vauhti hiljenee ja se alkaa tippua kohti ilmakehää. Sitten seuraa tämmöiset viimeiset käytäväseikkailut siellä tämmöisissä pahvilavasteissa. Ja lopulta Mad Max herää ja vetää Conradia turpaan ja sitten ne pääsee pelastuskapseliin sen naisen kanssa ja Conrad jää ne alukselle ja se sekoilee siinä vielä viimeiset sekoilunsa ennen kuin tulee tämmöinen hyvin näyttävä ilmakehään saapuminen ja tämä avaruusasema palaa. Oikeastaan leffa loppuu sitten ihan tähän, että siinä ei enää sitten millään lailla niin kuin jäädä miettimään, että mikä oli tarinan opetus. Mutta mitä me tästä elokuvasta opimme? Opimme ehkä sen, että tämä Eli Nechakov ei onnistunut puhaltamaan tätä tarinaa eloon. Käsikirjoittaja ei ole onnistunut kirjoittamaan sitä tarinaa. Se rönsyili. Siinä oli aivan liikaa erilaisia elementtejä, jotka ei millään lailla kuulunut tähän juoneen. Ja surullisen ankeita näyttelyä kaikilta. Oikeastaan
positiivista tässä on se, että tämä sijoittui avaruuteen. Ja kyllä tämä oli aika hölmöä. Mutta ei tule kauhean kovia pisteitä tällä kertaa. Niin, sen verran piti vielä palata tähän lähetykseen, että harmillisesti loppui akku kesken tuolla kalareissussa, mutta saatiin sieltä oikein hieno iso ahven ja nyt tein sitä fileet. Sitten repäsin tuosta pihasta vähän tilliä. Nyt tässä on ahvenfileleipä. Oli jättä. Läkärä. Ei ole paremmin. Villekin vähän kateellinen siellä sisällä kotona varmaan, niin paistoisi varmaan sulle. Ai että. Opilasti vähän sataa vettä. Ai. Hyviä elokuvia. Hyvä kala seuraaja. Kiitos sulle seurasta. Sano moikka. Moikka. Moikka.